Mä voisin melkein vannoa, että mä näin sellaisen mustan miehen menevän mun toimistoon sisälle. Minä kuulin, meidän keittiöapulainen kuuli, mutta mun mies näki, kun tuosta meni joku musta, niin kuulu oven aukaisuääni ja joku hahmo meni niin kuin kellariin sisälle. Kuulun. Voisiko joku sitä kolisuttaa nyt? Ja tuossa korvia tosiaan tällä hetkellä kihelmöi. Hei hei ja tervetuloa uuden videon pari. Tällä kertaa ollaan Varkaudessa ja paikkana on keskuskonttori, tämmönen ruokapaikkapizzeria majoitusta. Tosiaan tää sijaitsee nykyisen Stora Enson tehdasalueella tässä ja yrittäjä pariskunta tää on ostanut 2017. Mutta tosiaan täällä käytiin vapaussodan aikaa ensimmäisiä taisteluja, missä valkoiset voitti punaiset ja tässä on sijainnut myös Varkauden ensimmäinen sekatavarakauppa tässä rakennuksessa. Mutta mennään tuonne sisälle ja täällä yrittäjä tosiaan kertoo talon historiaa, paikan historiaa, henkilökunnalta kokemuksia, mitä on havainnut nähnyt. Tää on hyvin mielenkiintoinen paikka. Ja mielenkiintoista oli se, että kun Veskun kanssa puhuttiin tänne tulosta ja suunniteltiin tänne tuloa, niin Vesalla ruokapöydässä tosiaan haarukka taittu telegenin sijaan. Nyt Vesa tuli kuumeeseen, tosi kipeänä, ei päässyt lähtemään justiin päivää ennen. Ja itelle oli tuossa jämerä, kun ajoin tänne, niin 70-75 kilsaa ennen tätä Varkautta, niin autossa radio päälle, valkoista kohinaa ja sanottiin, että pitäisikö laittaa kovemmalle. Tuumasin siinä itse vaan, että ei pitäisi. Sammutin radio. Mutta mennäänpäs katsomaan, minkälainen paikka tämä on. Aloitan se tästä vaikka. Eli me ollaan tällä hetkellä täällä Varkaudessa keskuskonttorilla ja tässä paikan yrittäjä kertoo vähän kokemuksistaan ja tämän talon historiasta, mitä täällä on tapahtunut, tai lähinnä nyt historiasta, kun kokemuksia tuossa käydään sitten, kun kiertää taloa, niin enemmän läpi. Mutta joo, olkaa syö. Voi kiitos, kun tulitte. Ja, mun nimi on Katja Torvikoski, mä oon yrittäjänä tässä Varkauden keskuskonttorilla. Ja me ollaan Varkaudessa tämmönen, meillä on 1904 tilaa täällä ja ollaan sellainen rakennus, että meillä on 8 kissaa asuu täällä, eli ollaan kissaravintola, voitaisiin sanoa niin kuin tällä tavalla. Tehdään italialaista ruokaa ja ollaan noissa eläinsuojelujutuissa mukana. Mutta tosiaan rakennuksen historia päiväytyy jo aika pitkälle tuonne vuosisatojen taakse, eli 1700-luvun puolivälissä, niin näiden rakennuksien paikalla on ollut kestikievari ja hevostallit. Ja sitten on jossain vaiheessa muuttuneet sitten tehtaan rakennuksiksi, eli tässä on ollut sellainen yksikerroksinen rakennus sitten, joka on ollut kaupungin ensimmäinen sekatavarakauppa tai kauppa. Ja sitten tässä on ollut tehtaan piirtokonttoria ja toimistotiloja, ja se rakennus päiväytyy tuonne 1840-luvulle. Ja sitten 1910 tähän rakennukseen tuli laajennus, eli tämä muuttui yksikerroksisesta kaksikerroksiseen, ja tähän rakennettiin toi tiilinen
lisäsiipi. Ja yhteensä meillä on tosiaan tilaa toi 1900 neliöä. Ja tosiaan tässä rakennuksessa on sikäli ollut moninaista toimintaa, eli tässä on ollut puhelinkeskus ja tehtaan palkkakonttori, metsänosto, postilaitos, tehtaan sisäinen. Tässä on Varkaudessa sitten toi oma vanha postitalo ja sitten vastapäätä ollut sitten tehtaan ruokala, kansankeittiö. Ja tämähän on monet sodat ja myrskyt kestänyt rakennus, eli tämä on ollut silloin 1917 niin kansalaissodan näyttämö on tuossa naapurissa sitten ollut se viimeinen taistelu Varkauden vaneritehtaalla ja kaikenlaista historiaa. Sen jälkeen kun sisällissota on käyty, niin toisen maailmansodan aikana niin tämäkin on Varkaudessa ollut niin kuin tukikohtaa. Tässä on ollut kutsuntoja ja muuta vastaavaa. Eli historia on paljon. Tosiaan tässä punaiset tappoi vissiin tämän kauppia, mikä oli Varkauden ensimmäinen sekatavarakauppaa. Niin joo, silloin kun punaiset vallotti tämän Päimiönsaaren alueen, niin silloinhan vallotettiin tosiaan toi kansankeittiö, posti ja sitten keskuskonttori. Eli siinä samalla sitten vallotuksen yhteydessä ilmeisesti meni vähän, telotettiin sitten Ahlströmin porukastakin taisi kuolla joku ja tosiaan sitten niin kauppiaan kävivät hakemassa telotettavaksi kotoaan. Tässä oli kaupan hoitaja. Itse asiassa mun pitäisi selvittää sitä historiaa vähän tarkemmin, mutta että pääpohjaisesti sillä tavalla, että tässä on tosiaan tämä oli punaisten hallinnassa tämä rakennus. Joo, tähän tosiaan sijaitsee tässä nykyisen Stora Enson tehtaiden alueella ja vieressä ainakin. Ja tässä oli silloin, mikä Stora Enson tehtaat oli silloin Wahlströmin tehtaat, niin siinä sitten valkoisetkin telotti punaisia sen tehtaan alueella taistelun jälkeen muutamia. Toki sitten oli isommat surmatyöt oli esimerkiksi nämä Hurusjärven arpajaiset vai Huruslähden arpaiset tällaiset tässä lähellä, mutta tässä on mielenkiintoista historiaa ja ikävääkin historiaa ja täällä paikassa on tosiaan koettu kaikenlaista ja toivotaan, että tänä saisin jonkunlaista todisteita täältä henkimaailmasta tallennettua lisää, että mä oon tosiaan yrittäjältä saanutkin yhden videon, missä kuuluu selviä askelia ja liitän sen tähän videoon mukaan. Toivottavasti tykkäätte videosta ja katsotte video loppuun asti ja peukuttakaa ja kommentoikaa ja nauttikaa videosta. Tämä on mielenkiintoinen hieno paikka, niin kuin tulette näkemään. Kiitos tosi paljon, kun olette mukana. Kiitoksia. Mulla kulkeiden käyttö tässä rakennuksessa alkoi sillä tavalla, että sitten kun täällä musiikki soi ja täällä on ihan hiljasta, niin täällä on ollut niitä askelääniä ja sitten kaikenlaisia koputuksia ja muita vastaavia, niin mä joudun olemaan täällä niin aika myöhään töissä. Keittiösiivous saattaa kestää vaikka 2 asti yöllä. Niin siinä vaiheessa niin sä et enää aamuyöstä halua kuulla sitä, kun joku koputtelee jossain tai sitten joku kävelee jossain tai muuta. Niin mulla alkoi se tilanne sillä tavalla, että mä olin just tässä välikässä, se oli varmaan jotain 1 aikaa yöllä. Vedettiin keittiötä kiinni, oivat. Yleensä keittiö edetään siis ihan viimeisen päälle kuntoon seuraavaan vuoroon. Niin oli sellaisesta tilanteesta kysymys. Istuin taas tuossa. Se oli, mitä mä sanon, kuuma oli, eli se oli varmaan just jotain loppukesää.
Lähetin sitten, luin samalla asiakasviestejä ja oli joku tilavuokrajuttu ja tälle. Ja mä sitten siinä intoutuneesti selitin sitä asiaa, että mitä pitää sisällään ja bla bla bla, vastasin siihen viestiin. Mä kuuntelin sitä, että tuolta arkistosta rupesi tulemaan askeläänet. Eli se oli semmoinen ääni, mikä oli kuulunut jo vähän pitemmän aikaa, että mä havahduin siihen, että hei, mikäs tuo on. Niin ja olin tässä välikössä. Niin tuolta tultiin sellaisilla hyvin kevyillä askelilla niin paljan jaloin. Ja mä hetken aikaa mietin että onko meillä niinku vuokralaisia tässä rakennuksessa tai muuta vastaavaa. Mutta siinä vaiheessa olin niinku itsekseni olin töissä, niin mä sain ihan julmetun halvauksen, siis, että mua kohtaan tullaan sieltä arkistosta. Eli se on niinku hyvin haasteellinen tilanne edes kuvata sellaista, miltä sellainen tuntuu. Et joku, mikä on niinku, mitä ei pitäisi olla olemassa, tulee kohti. Se arkisto on tuossa? Joo, arkisto on tässä näin. Elikkä tämä arkisto on, tää oli aikaisemmin täynnä varastohyllyä. Elikkä tää oli aivan tukossa. Että täällä oli sellaiset pienet käytävät oli vaan välissä. Ja me ollaan, tää on nyt meidän lautavarasto ja timpurin työpaja. Eli täällä jos pitää rakentaa jotain, niin rakennetaan täällä ja tuodaan tänne korjailtavaksi. Eli tää on niinku tämmöistä hukkatilaa, mutta tästä piti tulla ravintolatilaa. Eli meillä on projekti kesken tässä. Eli tuolla on ollut toi arkistonhoitajan koppi on ollut tuolla päädyssä. Ja sitten täällä on alkuperäinen kassakaappi, se on tässä. Tai jostain 50-60-luvun taiteessa ollut kiinni, ei tiedetä mitä se sisältää. Ja täällä on niinku, painaa 600 kiloa, niin on hirmu vaikea tästä sitten en edes siirtää pois. Että. Kevyen konsti tuo ei aukeakaan. Joo. Tuolta nurkasta taas, eli meillä on siis se orppi, niin mä sanoisin, että se on niinku tämän kokoinen. Joo. Ja siellä on semmoinen pikkunen, mikä tulee sitten aina perässä, niin tuolta nurkasta niin, seinää pitkin niin hävisi sitten ilmaa tässä näin. Ja sitten mulla oli koirat, kun kissoja ei vielä ollut. Mun koirat tuijotti seinää koko ajan tuossa. Eli tonne ylös. Ylempää seinäosaa. Ja kato, kun siinä on ollut lattia jossain välissä ja sitten on tuossa toi joku aukkokin ollut. Tuonne ylätasanteelle kuulee, että täällä ihan alimmaisella tasolla niin puuhastellaan jotain. Ja mulla kävi sellainen, että mulla oli siinä vaiheessa, niin olisiko mulla ollut 4 kissaa, niin tuonne ylös kuuluu niin naisääni, joka kiskittelee kissoja tuossa alatasanteella. Eli siis ihan niin kuin elävä ihminen. Joo. Niin ja aika kovaa, että se kuului tonne ylös. Ja mä tiesin siinä vaiheessa, että rakennuksessa ei enää ollut ketään muita kuin niinku keittiöhenkilökuntaa. Ja se oli niinku minä ja meidän keittiöapulainen pidettiin keittiötä kuntoon. Eli nämä yleensä, niin mitä nämä on tapahtunut, nämä kaikki tämmöiset niinku askeläänet, kopinat, niin se on joskus tuossa 1 jälkeen yöllä. Et silloin kun vedetään keittiötä kiinni. Niin tässä on ollut nämä hoivahuoneet, niin, mitkä on nyt niinku kissojen tilaa. Mutta näissä tapahtuu, eli varsinkin tässä toisessa huoneessa, niin siinä on vaatteista nyppiä on tässä toisella puolella, missä on meillä niinku vaatteenvaihtopukkaritila. Niin siellä on tää on kissojen huone. Niillä on hyvät oltavat, niillä on hirveän paljon tilaa. Joo. Niin, nämä on niinku sillä tavalla sellaisia kevyitä pukkareita, mutta että tässä oli justiinsa, niin tämä pukkarikin on nyt muutoksessa, kun me pistettiin tästä huonekaluja pois ja näin, mutta että tässä on ja silloin kato, kun noita varastoon meneviä tavaroita, mutta että sillä on niinku pukkari käytössä. On niinku eihän tuo tullut ulos sieltä, se on muuten ollut vankina siellä. Joo. Niin
Mutta tässä on sillä niin kuin tässä tilassa tapahtuu jotain. Ja sitten kun mulla on tässä käynyt jotain ulkopuolisia, niin ne aina sanoo, että ne näkee tuossa käytävällä niin kuin jotain häivähdyksiä tai vilahduksia tai muuta vastaavaa. Ja mulla oli kerran sellainen tilanne, että mä tulin keittiöstä tosi nopeasti katsomaan mun varauskalenteria toimistolta. Niin mä voisin melkein vannoa, että mä näin sellaisen mustan miehen menevän mun toimistoon sisälle. Siis minä kuulin, meidän keittiöapulainen kuuli, mutta mun mies näki, kun tosta meni joku musta, niin kuulu oven aukaisuääni ja joku hahmo meni niin kuin kellariin sisälle. Joo. Ja nythän se sanoi, että en minä ole nähnyt mitään, se on hirveän skeptinen. Mutta että me mentiin kaikki 3 sitten etsimään sitten. Tällaisella varustuksella tässä nyt tänään reissussa tuossa on valokuvakamerasetti ja vielä mietin vähän asennanko tää GoPro mille kuvaan, Ghostboxit. Tämmöisiä laitteita, mitkä rekisteröi ultraääniä, mitä ihmistä korvaa ei kuule. EF-mittaria, lämpökameraa, täydespektrin kameraa, videokameraa, remporia, valovoimamittareita. Sitten Kinect-kamerankin löysin pitkästä aikaa ja ajattelin taskulamppuja kokeilla, jos nämä pystyy sytyttelemään niitä vaikka. Ja tosiaan tässä on omistaja kertoo täällä öisin varsinkin sattuu kaikkea ja päivisin on nähty. Mutta tällaisen pizzan mä sain täällä alakupalaksi, niin tällä kyllä pärjää ja jaksaa hyvin. Ja on makoisa, pitää päästä syömään nyt. Mutta joo, tästä tulee varmaan mielenkiintoinen tutkimus ja vaikutti kyllä mielenkiintoista tämä talo. Tuossa kiertelin läpi. On aktiivinen. Se käy tosiaan tuolla lämpökameralla nyt kuvailemassa tuolla yläkerrassa, jos on ottanut vähän lisää virtaa itteensä. Täällä on tosiaan otin mukaan jonkun verran vehkeitä. Kaikkiaan nyt käytä. Osittain esimerkiksi tätäkin laitetta siksi, kun tuossa on liikenteen tärinää tuo varmasti ulkoa jostain. Niin ottaa sitten sieltä. Käypäs tuossa yläkerrassa vähän kokeilemassa tuota lämpökameraa lisää, että mitä me sillä saadaan täällä aikaa sitten. Ja muutenkin, että jos täällä henki on meidän kanssa, niin näyttäytykää meille. Ketä täällä asusta? Toivoisin, että joku näyttäytyisi meille täällä oikeasti nyt ei liikuttelisi ovia. Mä käyn tuolla siellä yläkerrassa, täällä on kissoja ja vaikka mitä, että on kyllä hienon näköinen tää paikka. Taas vähän valoa. Voisiko täällä joku tulla ja näyttäytyä mulle? Jos osaatte puhua täällä ja olette puhunut ja näyttäytynyt, niin mä toivoisin, että nyt olisi se aika, että näyttäydytte meille täällä oikein kunnolla.
Onko täällä henkeä paikalla? Jostain syystä tuo valo sammui nyt. Mikähän lämmin tuolla. Tuo patteri ehkä ikkunaa alla. Kasa kohti mulla on. Jännä oli, nyt meni kylmä veto taas tässä äsken. Kuka täällä on? Kuka täällä on? Käy semmonen kylmä tuulenvire tässä koko ajan nyt. Mä haluaisin nähdä teidät. Näyttäytykää mulle rohkeasti. Ei tarvitse pelätä. Näyttäytykää rohkeasti täällä. Jos täällä henkeä on, niin tulkaa esiin. Joo, tuo lämmin oli tosiaan sähköpatteri ikkunalla, vähän niin kuin veikkasinkin. Voisiko joku liikuttaa täällä esineitä? Ovia. Puhukaa mulle kova. Koskettakaa mua tai näyttäytykää. Minkälaista täällä on olla? Täällä on kissi, täällä on yksi kissa täällä ainakin. Kissat on kivoja. Häiritään sun yöunta täällä. Sitten kun täällä musiikki soi ja täällä on ihan hiljasta, niin täällä on ollut niitä askelääniä ja sitten kaikenlaisia koputuksia ja muita vastaavia. Tässä on ollut vanhaa historiaa tässä paikalla. Monenlaista rakennusta, toimintaa. Nähnyt kyllä kuuluu sellaiset äänet tuolta, että kuka siellä on? Kuka täällä on?
Mitä täällä äsken liikutettiin? Kuka liikutti ja mitä liikutti? Tosiaan täältä kyllä sanotaan, että itsekin säikähin tuossa. Tää vähän jännitystä. Tää talo on kyllä aktiivinen. Oli niin voimakkaat nuo kolistukset ja pitkäkestoiset. Toivottavasti se tuli videolle. Ei ollut kyllä kissan tekosia tuo. Se on ihan fakta. Huhhuh. Kunnon kolina. Voitteko jo lisää kolisuttaa paikkoja? Voitteko lisää täällä kolisuttaa paikkoja? Mutkissa pitäisi mun mielestä olla alakerrassa. Tää oli äsken tuolla mun kanssa tuolla yhdessä huoneessa. Ei tuolla pitäisi olla ketään tuolla tietääkseni. Se oli niin voimakasta se kolisuttaminen, että mä toivon, että olisi vastaan kuka siellä sitten ikinä kolisuttelikaan paikkoja. Oli mielenkiintoinen. Tässä kohti on se jännä energia semmoinen. Kuka tässä on mun kanssa? Mä toivoisin, että te vastailitte. Tässä on mut valo joku. Tai sitten taas on muita sitä. Mitä te haluatte kertoa meille? Kyllä hienoa taidetta täällä talossa. Mitäs tykkäätte? Kuunnelkaapa mitä seuraavaksi tapahtuu. Todella mielenkiintoinen. Tässä ei ole mitään ovea. Ja kuunnelkaa kuinka vanha ovi menee lukkoon. Ja jokin henki laittaa vielä salvan kiinni. Ja tuossa korvia tosiaan tällä hetkellä kihelmöi. On mielenkiintoinen. Ja tuossa korvia tosiaan tällä hetkellä kihelmöi. On mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen paikka. Hieman jännittävä.
Ja katsokaa tuonne katorajaa ylös. Menee sininen orpi. Ei voi olla hyttynen, ei voi olla pöly. Katsokaa, äärettömän mielenkiintoinen. Ja tähän loppuun mä hidastin tämän, niin katsokaa. Voisi kokeilla tästä käytävältä muutaman kuvan. Kissalla tuli kiire johonkin juosta. Jos tässä jotakin olisi, niin tulkaa ja näyttäytykää meille. Tää tosiaan tekee tällaisia vähän violetteja kuvia, tää täydenspetrin kamerat. Otetaan nyt vielä yksi siitä. Noin. Ketä siinä on kuvassa? Tai siinä? Onko ketään tuttuja? Onko täällä hyvä olla? On. Miksi te ootte täällä? Mikä paikka tää on? Onko se mies vai nainen? Onko täällä hyvä olla? Kuka on se musta hahmo, joka liikkuu täällä talossa? Tehän tiedätte kuka mä oon. Sano mun nimi. Mielenkiintoisia tapahtumia koin yön aikana poltergeist-ilmiön. Jopa minä säikähdin siitä paikan päällä. Hyvin mielenkiintoinen. Mielenkiintoisia EVP-ääniä jälleen kerran videolle. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Muistakaa kommentoida, peukuttaa videota ja ottakaa ihmeessä kanavat tilaukseen, ellei vielä ole. Ja tavataan tosiaan seuraavan videon parissa. Mutta kiitos kun katsotte videon.